Ne omenat on siellä mun repussa. Ja se veitsi myös. Pelottavaa. Anna tänne se mun reppu. Sä et saa kaivaa sitä, anna tänne se. Eikä kuinka paljon mä voisin tehdä sellaista ASMR. Me ei tehdä tästä vittu ASMR-videota. Okei, täällä on tää mun veitsi. Vittu täytyy. Tässä se on. Toi on just semmonen, mitä mä kuvittelisin, että sä murhaat. Niin. Tää meidän podcasti nyt on se, että me arvostellaan. Meillä on 4 erittäin tarkoin valittua omenakandidaattia, jotka ovat kaikki eri lajikkeita ja me arvostellaan ne kaikilla mahdollisilla tavoin ja bodyshameataan niitä ja sitten me valitaan paras. Vaikka me kyllä tiedetään jo, että se on Royal Gala. Niin, kyllä se on se Royal Gala. Kyllä se on se Royal Gala. Mut me ei ole paperia, me tarvittaisiin niinku käsipaperia. Älä viitti. Juokseeko se hakee? Mä juoksen. Okei. Nyt kun Reeta ei ole täällä, niin mä kerron salaisuuden, joka jää sit vaan meidän väliseksi. Okei. Kuusiks sä täällä? En. Täältä tuli tämmönen vihreä omena golden jotakin. Golden. Golden Delicio. Joo, eli siis tää perusvihreä Tää on tämmönen perusvihreä omena. näyttää vähän raalta. Niinhän se vähän näyttää, mutta tää oli, mä voin sanoa, että tää oli kaikista vähiten raan näköinen omena, minkä mä löysin sieltä. Että Joo. Siis siinä oli semmoinen yksi Prisman työntekijä siinä omena-osastolla töissä. Se katsomaan vähän sillä epäilevästi, kun mä aloin valikoimaan siitä niitä omenoita. Mähän siis koskin kaikki mahdollisia omenoihin. Aivan. Mut siis nää oli niitä, mitä mä söin aina pienenä. Mä olin silleen, että tää on se paras omena. Mä en suostunut syömään omenoita, jotka oli vihreitä. Virso. Omena-rasisti. Ai jaa, syrjin. Oikein kyllä mäkin nykyään syrjin omenoita. Niin, täällä kuulee vittu mulle puu. Niin. Hinta tässä keskikokoisessa omenassa, on tää ehkä vähän isompi kuin keskikokoinen. Se on ihan keski. Tää on ihan hyvä Joo, kokoinen. Tää oli 41 senttiä, 2,09 € kilo. Omena, golden, delicio. Ei, se oli golden. Kultainen. Kultainen. Ei ole kyllä kultainen, kun on vihreä. Ei oo kultainen. Eiköhän ole kultainen sisältö. Teekö sitä, kun aina jos mä testaan, että onko omena hyvä, niin mä heitän se. Okei, heitä. Onks nää pesty? Ei niitä tarvitse pestä. Se oli se asia, minkä mä odotin tehdä. Ei niitä ole kuin varmaan ne 700 muuta ihmistä hiplannut siellä kaupassa. Niin, ja siis kukaan muu on yhtä ahkeraa omena hiplailija kuin minä. Haluatko sä avata sen omenan? Ihana! Mä otan tän, kiitos. Siis mähän voisin kuunnella niinku pelkästään omenan niinku silpomisääniä. Ja siis niinku iltasaduksi. tästä käytiin pitkä keskustelu. Mä olisin halunnut tehdä tästä kokonaan ASMR, mutta Katja ei suostunut. Ei! Mutta miettikää, kuinka kiva ääni tästä olisi tullut. Me oltais vaan leikelty näitä omenoita. Ei. Vastaus on ei. Okei, no niin, Joo, maistetaan. noniin. Skål. Ilman meidän kikatuksia tää voisi olla itse asiassa aika rauhoittavakin podcasti. No eihän tää nyt pahalta maistu. No ei. Mut tää ei oo niin makea kuin mikä tää voisi olla. Ja sit tää on tosi kirpeä. No ei tää nyt tosi Mutta kirpeä semmoinen- ole. Se on kirpeä sit se suomalainen omena, mikä tuolla on. Mut vähän semmonen, tiiäks, näyttää ja maistuu vähän raalta. Vähän tommonen, tiiäks, Joo. Vähän semmonen ja mauton. miltä tää näyttää? No siis tää on todella vaalea, niin kuin tää omenan sisuskin. Niin. Mutta plussaa siitä, että toi oli semmonen rapsakka. Tää oli tosi rapsakka, joo. Ei ollut semmonen, tiedätkö, Ei ollut semmonen, muussi. ei ollut semmonen muussiomena. Veistä ei saa sitten lapset käyttää sillä, että vetää itteensä päin. Mutta onneksi Joo. kukaan ei nähnyt. Katja tässä juuri vieressäni. Minä niin kuin tänään kaikilla tunneilla tuun snäkkää omenoita. Ai jaa.
Haluatko omena? Okei, voin mä ottaa sitten. Hetken päästä, kun mä syyn se. Vetää repusta uuden omena. Niin. Otettaisiko me seuraavaksi suomalainen, jos se olisi samaa kirpsakkuusastetta? Mut paljon sä antaisit tälle Golden Deliciolle niin kun asteikolla, jolla haluat kuvailla, niin vapaa-valintainen? No siis omenana olossahan tämä suoriutuu aika hyvin. Tai Joo, kyllähän joo. niinku omena ihan toimivasti on, Joo. mutta ei tämä niinku hyvä omena ole. Semmoinen, Tämä on aika keskinkertainen. niin, eli kouluasteikolla semmoinen Semmoinen 6,5. 6,5. Semmoinen Okei. ihan ok. Ihan ok. Kyllä tämä nyt menee, mutta en mä Jumalan valaistumista tästä omenasta Joo, saa. et ei päästy nirvanaan. Ei, mitähän mä antaisin tälle? Kaukana siitä. Mä annan tälle 3,14 kautta omena. Hyvä. Joo, se on tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Seuraavana meillä on Omena Suomi. Omena Suomi, joo. Se ei halunnut kertoa itsestään se enempää Joo, yksityiskohtia. ei. Hinta 48 senttiä. Paljon tossa oli? 4,1. 4,1. Paljon siinä on nettopaino? 1,50. No, tässä on 1,94. Eli miksi me edes katsotaan näitä? Miksi me ei kato vaan kilohintaa? Tää on 2,09. 3,19. No mut kato, se on suomalaista. Niin, Parempi olla vittu hyvä mukaan. niin parais olla hyvä. Mut siis kun tää näyttää siltä, että jos mulla olisi omenat rivissä, niin toi ei ole se, mihin mä hyökkäisin kimppuun. No ei, tää on aika tämmönen pieni. Niin. Ja tässä on, mä nauroin täälle, kun tässä, mikä tää on ees tää? Kantatikku. Kantatikku. No se tikku, millä se roikkuu sieltä puusta. Se ei ole varmaan tieteellinen nimi, mutta käytetään nyt sitä tähän näin. Tää on ihan koomisen pitkä, tää on puolet tämän omenan pituudesta. Niin. Siis mä piirsin aina lapsena, jos mä piirsin omenoita, mä piirsin aina sen lehden. Joo, mäkin. Joo. Miksi? Näin se ei oo kuitenkaan. Mä en ole ikinä varmaan IRL nähnyt semmoista niin se omenaa, oikeasti- missä on se lehti. Niin. No mut, ootko ikinä nähnyt aurinkoa, mikä olisi taivaan kulmassa? Joo, jos mä käännän mun päälle. Ota se. Sä oot meidän omenaleikkaaja. Kuuletteko tässä leikkauksessa heti tällä vähän muuttumaan semmoinen rakenteen? Kiitos. Mä en vielä pistää sitä. En vielä. Suuhun vaan ajattelin sitä. En minä enää halukin pistää. Ei se ollut mun suun sisällä vielä. Oli kyllä aika paljon. Aika matkustin mun mummon takapihalle. Mä aika matkustin helvettiin. Mä mielisin, että onko niillä eroa, mutta on niillä eroa. Toisessa sä oot lapsena ja toisessa sä oot vähän vanhempana. Niin. Ainakin toivottavasti. Mut siis, jos tästä nyt ei ole ottanut selvää, niin mun mielestä tää oli aika pahanmakuinen. Tässä oli tosi paksu kuori. Mä en siitä tykännyt. Mm. No toi oli heti, tiedätkö, semmonen... Kyllä te nyt tiedätte, kun suomiomenat on sellainen, tiedätkö, Suomalaiset omenat on semmoitteet. jauhosia. Jauhosia, toi on hyvä sanamuoto. Joo. Mutta en mä nyt tiedä, oli toi nyt vähän silleen myös kirpsakka, mutta ei toi ollut niin kirpsakka. Ei, toi oli semmoinen, siis mä en osaa sitä kuvailla, mutta se oli niinku pehmeän makuinen. No ei kyllä ollut pehmeä. No mun mielestä oli pehmeä, mutta ei sillain hyvällä tavalla, vaan sillain niinku huonolla tavalla. Se on nyt, mä en halua syödä lisää, koska se vaan niinku... Joo. Tai just se vikaomena, mikä pyörii sulla vielä viikon tuolla laukussa, kun sä et halua syödä sitä. Joo, mä varmaan tiedätkö tänään koulun jälkeen, niin syötän ton varmaan Santerille. Pahaa aavistamaton Okei. Eli siis paljon sä nyt antaisit tälle niin kun... No siis, kun toihan maksaa niin kuin... Hinta on paljon Niin. ja laatu on huono, eli niin hinta-laatusuhde ei ole. Mutta jos oot silleen kotimaista, no ei. Mutta siis toihan voisi olla ihan hyvä omena, niin jos sä teet jotain omenapiirakkaa tai Niin. jotain sellaista. Niin. Ja haluat käyttää suomalaisia omenoita. Niin.
Mut siis toi on niinku, no vähän isompi kuin mitä ne tiedätkö takapihan omenapuun omenat on. Koska se on varmaan vähän jalostettu. Vähän saada jotain steroideja. No ei nyt ehkä toivottavasti. Paljon sä annat tälle? Mä annan tälle 1/5. Oho. Joo. Ei, mä en tykännyt ollenkaan. Mä menen näillä kouluarvosanoilla. Niin. Hyvä, että toiselle mielestä on järkevä asteikko. En mä halua antaa niinku 5+. 5+. Ja semmonen mun säälistä annettu hymynaamatarra. Se on mun viimeisin matikan koe. Terveisiä Jussi Taljalle. Moi Jussi! Mä en tiedä, miksi sä kuuntelisit tätä, mutta no, lähetetään tää sille sähköpostilla. Laitetaan sähköpostilla. Jatketaanko omena valikoimaa? Matketaan jatkaa, kyllä. Otetaanko seuraavana Honey Crunch? Honey Crunch. Ai niin, me jätetään paras viimeiseksi. Totta kai. Totta kai. Se on massiivinen. Siis tää on valtava. Joo, ja toi oli niin kuin ei ollut edes suuri mahdollinen, mutta siinä on tarra. Ai. Jep. Tässä on tämmönen siis, älä nyt siis kivitä mua, mutta siis tää on vähän niinku Puolan lippu käännettynä sivuttain. Sitten se lukee Honey Crunch, sille että tossa Oon päällä on varmaan fasaani. Pieni fasaani. Anna tänne se. 3283. Siis missä helvetissä sä näet fasaanin täällä? No, sulla on huono näkö. Se O on omena ja siinä on se tikku ja se lehti siinä päällä. Mitä vittua? Mut se voi olla myös fasaani. Miksi se olisi fasaani? No jos ne haluaa olla taiteellisia. Onhan se nyt taiteellisempaa, jos sun omenatarrassa on fasaani kuin omena. Tässä on mun omenatarra. Ai, mitä, niinku, kasvatatteko te omenata täällä? Ei, kun fasaaneja. Mitä? Mutta mä en voi olla niinku sivuuttamatta tätä, että tässä on lommo, reikä. Niin, siis musta vähän tuntuu, että se tuli niinku ostotilanteen jälkeen. Se saattaa olla mun syytä. Mitä sä oot täällä tehnyt? Hei, kuule. Se kotimatka Kalevan Prismasta meille on erittäin hankala ja joudun tien päällä taistelemaan useita vilkkua käyttämättömiä ihmisiä vastaan ja joskus joudun tekemään tiukkojakin ajoliikkeitä siinä suoralla tiellä, joten anna minulle anteeksi. Se maitopurkki varmaan vaan kolahti siihen kylkeen. Mitä maitoa sä juot? Rasvatonta. Mitä merkkiä? No sitä, mikä on halvinta yleensä. Okei. Okay. En mä tiedä, mitä se on. Se on se, missä on se poika siinä sen maitolasin kanssa. Se on pelottava. Se Siinä mä käännän se aina mun jääkaapissa sillä, että se poika ei kato mua, kun mä oon hyvä kaapin oven. Mä tykkään tosta väristä, koska se on niin kun, se ei ole ihan niin punainen kuin toi meidän seuraava kandidaatti. Ja sit siinä on vähän vihreätäkin tuolla päällä. Tää on tämmönen vähän raidallinen. Niin, sillä on raidat sillä omenalla. Niin. Raidallinen omena. Mut siis tää niinku ulkonäköisesti silleen puoliksi huutaa sun nimeä, mut silleen vaan puoliksi, ei kokonaan. Tiedätkö? Häh? Tai jos sä näet Honey Crunch omena jossain kaupassa, joo, niin kutsuuko se sua sun luokse? No siis lähinnä niinku sillain näkö, niinku, että mä haluan katsoa sitä, mutta ei se niinku sillain, niinku, se ei herätä musta niinku omenan himoa, kun mä katson sitä. Joo, vähän sama. Et se on ihan hyvä ulkonäöllisesti, mutta se ei ole niinku syömäkannalta mehevin mahdollinen yksilö. Sama kuin teekö kaupassa niitä kirkkaan punaisia omenat, mitkä näyttää ihan muovisilta? Ei. Siis hyi. Siis ne on Granny Smithejä yleensä, jotka on niitä kaikista, ne on semmosia tummanpunaisia, semmosia kirkkaita. Mä mietin, että otanko mä semmoisen, mutta sit mä en vaan halunnut, kun ne näytti niin limasilta. Varautukaa sitten siihen, että kohta... Älä sitten puukota itseäsi niin käteen siltä sillä veitsellä. Siis mä oon tässä suunnittelemassa, että mä... Joo, mä tiedän mitä sä teet. Puukotan tän omen. Siis näitkö sä miten toi omenamehu lensi? Näin! Mä olen erittäin innoistunut nytten. Toi oli kiva. Se oli aika tämmönen rouskutus. Se selkeästi vähän pistää sitä veistä vastaan, se omena. Joo. Hän oli vähän vastahakoinen kaveri. Kips. Jännän makunen. Mä oon pettynyt.
Isolla P:llä. Oh god. Siis mä oon yllättynyt tästä mausta. Tää on aika tämmönen kirpeä, ehkä. Mä luulen, että se on ollut niinku gaalaomenamaisempi. Niin, kun meidän ensimmäinen yksi, joka oli toi vihreä omena, niin se maistui enemmän Royal Galalta kuin mitä tää. Niin, vaikka tähän näyttää Vaikka tää näyttää enemmän Royal Galalta. Niin. Mutta tää oli mun mielestä lähempänä niinku suomalaista omenaa. Joo. Mutta ei ollut vaan niin jauhonen. Ei, tässä oli se suomalaisen omenan maku, mutta se jauhoisuus puuttu. Niin tää on automaattisesti jo parempi. Niin. Tää oli siis tähän oli näitä kaikista niinku tämmönen kiintein. Joo. Tai tämmönen, niin. Kyllä. Joo. Mä tykkäsin. Tää oli ihan... Mä yllätti, mutta ei sellainen kauhean negatiivisesti. Kun en ostais. Et ostais. En ostais. Paljon tässä oli hinta? Mun mielestä oli aika lähellä sitä suomalaista. 3,49 kilohinta. Niin. Eikö se oli aika lähellä suomalaista? Tää voi olla ehkä vähän liian kallis, niin kuin sillain mun... Joo. Joo. Paljon sä antaisit tälle? Siis jos mä annoin tolle vihreälle sen 7 miinus, paljon? 6,5. Ja tolle 5. Tää menee siihen kyllä väliin. 6. No siis se oli 6,5 se vihreä. Joo, tää on 6. Se on 6. Tässä on 6. Joo. Okei. Mä sanoisin, että tää on sin jaettuna kossu. Sinivalashyppi ja kossu vie hengen, eikö se näin oo? Just näin. Juuri näin. Mä just onnistuin kirjoittamaan tänne mun muistiinpanoihin Royal Royal. Mä kirjoitin kaka. Siis voidaanko me tehdä seuraavaksi tämmönen dramaattinen sisääntulo tälle... Okei, onko meidän dramaattisen sisääntulon musiikkia? Royal Gala! Royal Gala! Se on aika pieni, mutta ne kaikki Royal Galat oli siellä tosi pieniä. Tää on Royal Galaksi aika punainen ja pieni. Aika pieni, niin. Mä harmittelin siellä, mutta... Mutta siis Royal Galahan tunnistaa, että siinähän on aika usein tällaista niinku pilkkuja. Ja ne on yleensä aika punaisia. Ei toi toiminut niin, mitä mä ajattelin. Kyllä tästä, sä yrität vääntää tästä ASMR:ää kaikki. Kyllä mä yritän. Mä alanko huutaa taas. Tai siis allegedly huutamaan. Royal Galan kilohinta on 2,09. Ei paha. Onko se halvin tähän mennessä? Se on sama hintainen kuin tää vihreä. Niin kuin sentilleen sama. Niin, eli halpa. Eli halpa. Tai halvempi kuin noin edelliset. Mä en ole ihan varma tämän hetkisistä omenahinnoista. En mäkään, mut se, että tää menee niin kuin jo Honey Crunchiin ja suomalaisen niin kuin alapuolelle, niin tämähän on ihan tieks... Ihan tieks mitä? Hyvä. Loistuks. Lupaava. Jep. Kyllä. Halvin ja on paras yleensä. Näinhän se on. Olisiko pitänyt ostaa useampikin, niin saisit voinut jongloirata niillä. Mä en osaa. En mäkään. Mä oon aina halunnut. Haluatko sinä? Oh god. Siis tiedätkö, kuinka paljon mä haluaisin heittää tän omenan ja sitten tiedätkö et sä ei. Me ei aleta kyllä siihen ollenkaan. Me voidaan uhrata toi suomi-omena siihen. Ei kun sä satutat itses. No en, kun mä vedän käden sit pois alta. En mä mun käteen lyö tätä härkyyn. No kyllä se siinä onnistut. Noniin. Toi oli sulla sointu. Mä silti tykkäsin siitä ensimmäistä näistä kaikista eniten. Mut siinä oli se yllätys, kun sä et tiennyt, mitä niinku tapahtuu. Sä et tiennyt, kuinka kiva ääni sit tulee. No, mutta se kuulosti silti paremmalta. Noniin, kippis. Katja, siis nyt se saavutti sen nirvanan. Kyllä on hyvä, kun lapsi saa omenaa. Älä naura mulle. Se on vaan täydellinen. Se on hyvä. Mut jos mietitään Royal Gala-asteikkoon, niin tää menee siihen aika keskelle. Tää on niinku aika keskiverto Royal Gala, mutta tää on silti parempi kuin nämä meidän muut kandidaatit. Hän oli niinku tämmönen semijauhoisa, mutta ei liian jauhoisa. Ei liian jauhoisa, koska pieni jauhoisuus ei haittaa. Ei. Toi suomalainen omena oli vaan liian jauhoinen.
Mut siis tämähän oli varmaan makein näistä kaikista. Tää oli, sen takia mä tykkään Royal Galasta, kun ne on kaikista makeimpia. Mut tää ei ole myöskään semmoinen liian makea. Ei ole semmoinen äklö. Tää on semmoinen just hyvä. Kun ne Granny Smithithän on tosi makeita. Mm. Vai onko se syönyt semmoista? Niitä megapunaisia. Joo, on niitä vihreitäkin. Siis on ne... Ne on mun mielestä aika pahoja. On ne aika. Erittäin tyhjentävä omena. Ai Mä unohdin, mistä meidän tipu. Sanaton. Todetaan vaan, että Royal Gala on kaikkien omenäyttöjen Jumala, Isä, Äiti ja pikkuserkku. Ja vaimo. Ja vaimo. Joo, mä annan tälle arvosanaksi Nirvana. Hei, miksi sä kohtelet sitä tollain? Älä puukota sitä omenaa. Ei se ole tehnyt sulle mitään. Ei olekaan. No jos sä annat Nirvana, niin... En mä tiedä. Parempi tietää. Kouluarvosanoilla annan 10 ja sellaisen oikein söpön prinsessa ruusustarran. Oh my god. Mutta siis jos mä nyt katson tätä meidän kollektiivista dataa, niin järjestyksessä parhaimmasta huonoimpaan Royal Gala voitti ylivoimaisesti tämän meidän levyraadin, omenaraadin. Ai ja, täysin puolueettomasti. Täysin ilman niin ennakko-oletuksia tai mitään. Joo, tai siis meidän hypoteesihan oli, että Royal Gala on paras. Mutta se on nyt todistettu oikeaksi. Sitten aika tiukasti, no ei nyt oikeastaan, mutta aika tiukasti toisessa paikassa oli tämä meidän ensimmäinen kandidaatti Golden Delisio, eli vihreä omena, joka Reetalta sai 6,5 arvosanaksi ja minulta 3,14 omena. Ja se oli aika hyvä itse asiassa. Joo, tai siis... Mä olin yllättynyt siitä, miten hyvältä se maistui. Ehkä vaan kun se oli eka, niin me jotenkin rängettiin se niin alas. Niin. Mut ei toi nyt, en mä silti menisi kauppaan ja ostais tota. Niin. Kyllä mä siis söisin, mutta en ostaisi. Niin, koska mä ostaisin Royal Galoja. Niin. Mutta se, että se on saman hintainen kuin Royal Gala, niin se on niinku aika... Se on kans hyvä. Joo. Sitten toisiksi, tai niinku tässä keskimaalla oli sitten sen jälkeen tuli Honey Crunch. Honey Crunch? Joka oli tää meidän ennen tätä kandidaattia oleva omena, joka on valtava. Kauno, aivan järkyttävän suuri. Mut se oli niinku... Se oli aika keskiverto omena. Joo. Niinku. Semmoinen... Siinä ei ollut mitään erityistä. Ei siinä ollut mitään kovin huonoakaan. Ei synnyttänyt mitään tunnesiteitä. Ei, en kiintynyt erityisesti. Oli kalliimpikin kuin niinku nämä meidän kivemmät. Ja sitten listan pohjalla suomalainen omena. Joten jos puhutaan omenoista, niin älkää tukeeko kotimaista. Ostakaa niitä, mitkä tuodaan kaukaa jostain Etelämeren jostain merien ostakaa yli. Niitä espanjalaisia omenoita. Ostakaa niitä, mitkä saastuttaa sen ympäristön ja tuhoaa meidän maapallo. Syökää niitä omenoita. Niitä. Kyllä, suomalaisia omenoita vaan sitten, kun ne on omalta takapihalta. Sitten tai mummun. Joo. Mutta sitten sitä pahaa makua voi syytää vaan itteensä. Se on oma vika sitten. Tai sitten voi olla taas niin suomalainen ja syyttää kuinka on huono sää. Huono sää. Miksi pitää asua Suomessa, kun kaikki on huonosti? Ja kasvukausikin on niin lyhyt ja tänä vuonna tuli huonoja omenoita. Niin. Kerro nyt tähän väitteeseen. Sä oot se ihmishirviö, joka koskee jokaiseen omenaan, mikä siellä kaupassa on. Ei pelkästään jokaiseen omenaan. Jokaiseen hedelmään, jota mä haluan ostaa. Mä kosken niihin kaikkiin. Mä ootin, että sieltä tulee ilman jonka sä aiot ostaa. Et sä oot silleen, onpa kiva vesimeloni. Sit sä vielä 5 minuuttia, kun sä hitsuttelet ja kaikki vesimelonit läpi. Oot silleen, no, en mä ostakaan tätä. No on mulla kyllä silläinkin käynyt. Mutta se niinku sillä ajatuksella mä lähestyn aina niitä hedelmiä, että mä aion ostaa sen. Sitten jos mä koskettelen niitä eikä sieltä löydy semmoista sohvivaa, niin sitten mä saatan häipeä paikalta vähin äänin. Mä oon se, kun mä kävelen sen omenahyllylle, mä tähystelen etäältä. Ei, mut siis... Niin liikkeelle mä vaan katon sieltä joka kulmasta, että onhan toi hyvä. Ja sitten mä kosken sieltä sen. Niin, mutta mitä jos siellä alapuolella, mihin sä et ole kattonut, onkin sit joku ihan järkyttävä niin kun tämmönen vekki tai jotain. No jos se on siis ihan järkyttävä, niin kyllä mä sit se... Laita takaisin laita, mutta sit mä teen sen uudestaan sen mun tähystyskierroksen, että eihän sitä niinku tiedäkö
ei niitä lähdetä kaikkia siirtelee, heittelee ja kääntelee läpivalaseen. Eli siis me ei lähdetä niinku omenaostoksille yhdessä. Ihan hyvä, että mä sit kävin ostaa nämä meidän omenat. Niin, ihan hyvä. Monenkohan omenaa mä kerkisin koskea siinä niinku. Olisi pitänyt laskea. Niin. Siis mä nyt tässä mietin, että siis mä en osta hirveämmin niinku erilaisia hedelmiä. Et joko kaalaomenat tai viinirypäleitä. Ja viinirypäleissä mä oon siis tosi tarkka siitä, että mä kääntelen ne boksit kaikki. Katon, että missä on ne parhaat ja mitkä on hyviä. Niitä mä niinku intohimoisesti kattelen kaikkia. Okei. Että niissä on pakko olla sit hyvä. Mut siis jatkaakseni tätä hiplausjuttua, niin mä en hiplaa pelkästään niin heavy-osastoa. Että mä myös hiplaan Sä menet sinne kanaa! Mä menen sinne leipäosastolle ja mä fiilistelen niitä leipäpakettien vipoja, kun mä katson päiväykset niissä ja mä otan sen, missä on pisin päiväys, niin mä hiplaan niitä kaikkia. Sitten siellä leivän päällismakkara-osastolla, niin mun pitää valita just se Balkan-paketti, mikä on täydellisesti pakattu ja ne kaikki Balkanit on hyvässä rivissä ja se ei näytä yhtään epäilyttävältä. Niin tarkoittaa sitä, että mä en se koske niihin kaikkiin. Onks tää tässä? Oiskohan tää? Onhan tässä nyt. Pitäisikö meidän ottaa viimeiset, siivut leikata? Anna mennä vaan. Saadaan loppu ASMR tähän. Toi oli ihan hyvä. Kyllä mä tohon ääneen voisin nukahtaa. Ai sä et. Ihan sama. Antaa olla. Leikkaa ite paremmin. No en leikkaa. Anna mennä. Sä et ole leikannut yhtäkään. Mä leikkasin kaikki. Mä leikannut 1 palan. 2. Noniin. Nyt mä oon pelottaa. Ota Honey Crunch. Toi siis ihana. En mä tiedä, mutta pitäisikö meidän tehdä joku semmonen